Hyvää päivää! Tää on Positiivisen mielen haaste video 18. Ja tiiäks mikä on siistii? Se, että mä oon koko talve etsinyt tätä pipoa ja mä vihdoin löysin sen viikonloppuna, kun oli erittäin kesäinen päivä ja lumet suli pois. Onneksi tänään saatiin lisää lunta, vaikka sekin on sulannut pois ja tuli vähän semmonen takatalvi ja mä sain pipoa vielä käyttää. Mut tän video aihe ei mun pipoa, vaan mahdollisuuksien lisääminen elämässä. Ja siihen liittyvä yksinkertainen pieni ajatus on se, että kun me ei välttämättä itse tajuta nähdä aina niitä mahdollisuuksia omassa elämässä, niin harjoitellaan sitä kautta, että ajattele jotain sun ystävää, just nyt, ajattele jotain sun ystävää, joka ei oikein näe omia mahdollisuuksia elämässä. Tuleeko joku semmoinen ystävä mieleen? Ja mietin siis, se voi olla myöskin sun puoliso tai kuka tahansa läheinen ihminen. Ja mieti, että mitä mahdollisuuksia hänellä on elämässä semmoisia, mitä hän ei ole jollakin tavalla tajunnut nähdä. Voi olla, että hän on haastavassa tilanteessa tai voi olla, että hänellä on tosi hyviä asiat, mutta hän ei välttämättä näe kaikkia omia elämänsä mahdollisuuksia tai uskalla uskoa niihin mahdollisuuksiin. Niin mieti hänen kauttaan tavalla, että mitä mahdollisuuksia sä voit nähdä hänen elämässään. Ei tarkoita sitä, että hänen kuuluisi toteuttaa niitä asioita, just niin kuin sinä ajattelet, mutta harjoita omaa mieltäsi näkemään mahdollisuuksia elämässä sitä kautta, että mitä mahdollisuuksia sä näet jonkun toisen ihmisen elämässä. Ja sitten kun oot tehnyt tän, niin nyt kun on vähän harjoiteltu, niin ajattelepa tää omalle kohdalle ja näe omassa elämässä uusia mahdollisuuksia. Mitä mahdollisuuksia sulla on elämässä, semmosia mahdollisuuksia siis, mitä sä et ole uskaltanut katsoa, tajunnut katsoa, huomannut katsoa tai et ole muuten nähnyt? Ja rupee kirjoittamaan niitä itsellesi ylös. Laittaa ylös, mitä mahdollisuuksia sulla on elämässä. Ja tää voi siis liittyä siihen, että sä oot haastavassa tilanteessa, mitä mahdollisuuksia sulla on päästä tästä eteenpäin. Voi olla, että sä et tiedä, mitä sä elämässä haluat, mitä mahdollisuuksia sulla on, mitä kaikkia mahdollisuuksia sulla on. Lähde vaan listaamaan niitä. Tai voi olla, että sulla on kaikki tosi hyvin, sä oot menossa hyvään suuntaan. Ja siltikin, mitä mahdollisuuksia sä et ole siinä huomannut tai et ole uskaltanut katsoa tai tajunnut muuten nähdä. Ja lähde kirjoittamaan niitä ylös. Ja tällä sä voit harjoittaa mieltä. Ja huomaa, idea on nyt välttämättä se, että kaikki mitä sä kirjoitat tai mietit tässä, että ne menisi jollakin tavalla toteutukseen. Ideana on se, että harjoitetaan sitä mahdollisuuksien näkemistä elämässä. Ja mun mielestä tää on yksi, mitä ihmiset ei tee tarpeeksi. Että ne uskaltais vaan miettiä kaikkia mahdollisuuksia ja nähdä elämäänsä monessa eri valossa. Ei se tarkoita sitä, että sä ajattelet jotain, että sun täytyy myöskin toteuttaa se. Eli se, mitä mä haluaisin, että sä teet, niin on se, että anna sun mielessä lentää ja kuvittele kaikkia mahdollisuuksia sekä sille sun ystävälle että itsellesi. Ja vastaavasti tosiaan sekä ystävän eikä sinun tarvitse lähteä toteuttamaan näitä, vaan harjoitellaan tällä sitä mahdollisuuksien mieltä ja sitä, että lisätään tällä mahdollisuuksia elämään, mikä on siis yksi meidän haasteen tehtävistä ja tavoitteista myöskin. Ja nyt kommentoi semmonen henkilö tähän video alle, kenen kanssa sä haluaisit parrata niin kuin toisillenne näiden mahdollisuuksien näkemistä. Ja mä odotan sulta myöskin muita kommentteja, ihan mitä tahansa ajatuksia tähän videoon liittyen. Joka tapauksessa tsemppii viikkoon, kaikkea parasta sulle tähän päivään ja upeita mahdollisuuksia. Nähdään taas huomenna. Moikka!